Ajatellaan, että perussuomalaisten puoluetoimisto on ostettu ja remontoitu veronmaksajien rahoilla. Ja siis sillä samalla summalla voitaisiin ottaa nämä UNHCR:n mahdollisesti osoittamat pakolaiset. Niin miksi valitsette mieluummin oman puoluetoimiston kuin nämä hätää kärsivät syyrialaiset pakolaiset? No toisaalta, jos Yleisradio on kovin huolissaan näistä hädänalaisista, niin se voisi ehkä leikata omasta verorahoitteisesta budjetistaan sen verran, että kustannettaisiin. Puhutaan nyt tästä asiasta, eikä Yleisradiosta. Mutta ei perussuomalaisten puoluetoimisto liity tähän asiaan mitenkään. No se liittyy tämän rahan kautta.